Noin, tervehdys. Mä oon Antti Lehto, joillekin varmaan tuttu purilentäjä Räyskälästä lennonopettaja. Jos en ole jollekin tuttu, niin kerron tausta on koko ikäni viettänyt Räyskälässä. Isä Pentti on edelleen purilentäjä. Hän oli purilentäjä Räyskälässä jo silloin, kun Räyskälän toiminta alkoi ja mä oon pikkupojasta lähtien siellä pyörinyt ja 15-vuotiaana sitten lensin kurssin. Ja parikymppisenä 21-vuotiaana opekelpparin ja viime vuosina on vähän vähemmän ollut opettajana. Kilpapurilentoa on vienyt mun ajan, mutta nyt sitten pandemian myötä mulle tuli enemmän vapaa-aikaa ainakin viime kesän osalta ja olin sitten myös purilennon opettajana Räyskälässä ja nyt lupauduin sitten puhumaan tähän Räyskälän ilmailukerhon kevätkertaukseen sitten näistä meille kaikille yhteisistä asioista. Ja tämä on tosiaan Räyskälän ilmailukerhon julkaisu, mutta kuka tahansahan voi tätä katsoa ja kuunnella. Ja ideana on se, että tämä on vaan meidän kaikkien purilentäjien eduksi ja lentoturvallisuusaiheestahan tässä aika paljon puhutaan ja semmoisesta hyvästä toimintatavasta, toimintakulttuurista. Englanninkielinen sana kuin airmanship, se on hyvä ilmailutapa. Olen nähnyt tämmöisen suomennoksen ja tässä nyt ehkä haetaan sitä purilennon sitten tämmöistä hyvää ilmailutapaa. No katsotaan nyt, mitä täällä sitten on. Tässä päästään Räyskälän ilmailukerhon kotisivulle. Täällä on kohta toimintaohje ja siitä mä oon itse asiassa nyt klikannut. Ja tämän kevään ensimmäinen idea, mikä pitäisi tehdä, niin varmistetaan, että kuulutaan Räyskälän ilmailukerhon WhatsApp-ryhmään. Sitten katsotaan tämä lentotoimintaohje ja kevätkertaus, mikä on itse asiassa tämä video. Eli jos olet päässyt tätä kotisivun kautta katsomaan, niin olet jo aika pitkällä tässä prosessissa. Ja sitten kolmas kohta on pilottikaavakkeen täyttäminen. Ja nämä linkit tosiaan löytyy täältä Räyskälän ilmailukerhon kotisivu, ylärivin menu, sieltä toimintaohje ja siitä päästään sitten oikealle sivulle. No mä käyn tässä nyt lyhyesti tämän lentotoimintaohjeen läpi kohta kohdalta ja nostan ehkä jotain pikkupointteja sitten siitä esiin, mitä mun mielestä voisi ehkä sitten vähän tavallaan nostaa vielä enemmän kuin mitä on tuo pelkkä teksti. Aloitetaan tästä turvallisuudesta. Eli Räyskälän ilmailukerholla on turvallisuuspolitiikka ja sen mukaiset tavoitteet. Ja tässä on siis jäsenellä on selonottovelvollisuus, eli jokaisella jäsenellä on velvollisuus ottaa itse selvää voimassa olevasta säännöksistä ja määräyksistä. Jos on ollut purilentäjän lupakirja, niin se edellyttää sitä, että pitää itse huolta siitä, että omat lisenssit on kunnossa, medikaali on kunnossa, viimeaikainen kokemus on kunnossa ja niin edespäin. Että kerho ei huolehdi sitä kenenkään puolesta tai säätiö tai joku muu. Se on se kuuluisa joka muu siellä Räyskälässä, joka tekee asioita, niin ne ei huolehdi siitä, että se on jokaisen oma asia. Jäsenen tulee tiedostaa ympäristönsä ja toimia huolellisesti, jotta turhia vaaratilanteita ei pääse syntymään. Yhdistyksen jäsenen tulee raportoida havaitsemansa turvallisuuspoikkeamat. Tästä tulee muistaa, että siis Räyskälän ilmailukerholla on oma raportointijärjestelmänsä. Se on viranomaisen vaatimus, pitää olla poikkeama raportointijärjestelmä yhdistyksellä. Ja sen lisäksi on sitten ihan viranomaiselle tehtävä. Jos tapahtuu vaaratilanne ilmailussa, niin siitä pitää ihan ilmailumääräysten mukaan tehdä sitten raportti viranomaiselle. Ja ilmailuksen päällikön on velvollisuus tehdä se raportti itse, jos siltä tuntuu. Ja yleinen ohje on sellainen, että jos tuntuu, että miettii, että kannattaisiko tästä tehdä raporttia vai eikö, niin silloin kannattaa tehdä raportti. Raportointijärjestelmän tarkoitus ei ole saattaa ihmisiä vaikeuksiin, juoruta, kieliä tai jotain tämmöistä muuta ehkä hieman negatiivista. Tarkoitus on se, että turvallisuus paranee, pienistä erehdyksistä opitaan ja sitten muut osaavat ehkä varautua vastaavaan tilanteeseen paremmin ja tulevaisuudessa vältytään samanlaisilta tapahtumilta. Näin. Tässä on lentoturvallisuusosio teksti. Tämä on aika itsestäänselvää, ei tässä sen kummempaa.
Ja kerhossa lentoturvallisuusvastaava on Mia Montonen. Täällä löytyy Mian puhelinnumero, sähköposti. Jos näistä tulee kysymyksiä, niin häneen vaan yhteyttä. Jeps. Sitten seuraava tämmöinen värikuva, pilottipisteet vuoden ajalta. Ja tämän pointti on niin semmoista tehdä kunkin meidän itsearviointia siitä, että missä me mennään meidän lentoharrastuksessa sillä hetkellä, kun me mietitään siellä kentällä, että lähdenkö tänään lentämään vai en. Eli tässä on pystyaksililtaan tavallaan kiitotien näköinen, tämä on vihreä, keltainen, punainen ja me ollaan täältä lähdössä sitten ehkä tuolta alapäästä, koska nämä kaikki kokemus karttuu tuonne ylöspäin. Lentotunnit, lennomäärät ja tässä on ajatuksena se, että lentäminen on turvallista silloin, kun meidän viimeaikainen kokemus on riittävä. Ja nyt kun puhutaan kevätkertauksesta, niin keväällähän kenelläkään se viimeaikainen kokemus ei ole hirveän riittävä. Ja se pointti on siinä, että täällä on tämä punainen alue, me ei välttämättä olla ruosteessa, mutta meidän pitää skarpata, olla niin kuin entistäkin varovaisempia siinä kauden alussa, jotta me ei sitten jouduta johonkin epämiellyttävään tilanteeseen. Tässä on erilaisia rajoja tässä kuvassa. Esimerkiksi lentotuntimäärä on, että 30 lentoa vuodessa, vähintään 20 tuntia vuodessa, niin se olisi tämmöinen ajatus, että se on sellainen kokemusmäärä, että harrastus olisi turvallista. Ja sitten on säästä laitettu, on tuulen voimakkuudesta. Nämä on ihan tämmöisiä peruspointteja, että jos se lähtee miettimään sitä, että onko nuo olosuhteet semmoiset, että voinko mä lähteä lentämään vai en, niin täältä voi katsoa mallia. Ja sitten tietysti lennonopettajakentällä kokeneemmat harrastajat, kerhokaverit, niin heidän kanssaan totta kai kannattaa jutella. Näin. Täällä on ole erityisen varovainen, jos aloitat uudella lentokentällä, lennät uudella konetyypillä, lentolähtötapa ei ole tuttu, ympäristössä on muuten jotain uutta. Ja nämä on ihan hyviä kohtia katsoa täältä läpi ja peilata sitä omaa viimeaikaista kokemusta sitä varten, että mikä on se oma tilanne. Jeps. Tämä on ihan hyvä kuva ja kannattaa tosiaan ajatuksella lukea ja sitten muistaa, että nämä ei ole tietystikään mitään kiveen hakattuja tällaiset rajat, mikä täällä on, että jos itsestä tuntuu vähänkin siltä, että lentäminen ei ole nyt järkevää tai turvallista, niin älkää lähtekö lentämään. Että se oma tunne on hirveän tärkeä. Ja sitten taas jollakin voi olla se tavallaan nuoruuden intoa ja vaikka välttämättä hirveän nuori enää olisikaan, niin semmoinen itsekritiikin puute, niin sekin kannattaa tiedostaa, että ei lähde sitten hötkyilemään silloin, kun ei ole syytä. Ja nyt varsinkin ihan keväällä, kun kenttä on vielä ehkä, ne ei päällystetyt alueet on pehmeitä, joudutaan toimimaan kapealta alueelta ja vähän ehkä miettii, mihinkä laskeudutaan ja muuta, niin se on semmoinen erityisen varovaisuuden paikka sitten kauden alussa. Jees. Sitten toimintaohjeessa mennään ihan näihin tavallaan askel askeleelta sen päivän kuntoon, kulkuun kuuluvia asioita, pointteja ennen lentoon lähtöä, muistetaan päivätarkastus, koneita säilytetään hallissa. Hallissa aina voi joku kolhia. Yhtään tiedetä, kuka on edellisenä päivänä lentänyt, mitä hän on sinne koneella tehnyt ja muuta. Eli koneen huolellinen päivätarkastus on ehdottoman tärkeä. Koneen kuormaus, ohjekirja, silloin kun tuttu kone itse lennetään, se on kaikki tuttua. Mutta pikkusenkin vieraampi kone, niin sitten perehdytään punnitustodistukseen ja siihen, että paljonko voidaan kuormata. Muistetaan myös painopisteasema. Ei pelkästään maksimipainoa, koska joissain koneissa on vesipainolastia, on pyrstötankkia, tarvitaan lyijyä, ehkä joku sinne penkille, peffan alle, että voi mennä lentämään ja niin päin pois. Täällä on sanottu, että puhdista jalat ennen koneeseen astumista. No, tämä on tietysti pointti, että kun on yhteisiä koneita, niin pidetään ne siistinä. Ei nyt sotketa ja huolellisesti käsitellään koneita,
ja pidetään siistinä ja muutenkin hyvässä kunnossa. Tarkkaillaan laitteiden kuntoa. Jos on puutteita, niin sitten otetaan yhteyttä henkilöihin, jotka osaa niitä korjata, jos ei itse osaa. Keväällä varsinkin mennään sinne koneeseen istumaan jo ennen sitä, kun se on siellä kiitotiellä lentoon lähtöä varten. Haetaan paikka sitä koneesta, missä oli polkimet ja vyöt ja laskuvarjo ja niin poispäin. Mistä löytyy hepelit eli jarruvipu, hinausköiliirrotus, keltainen nappula ja niin päin pois. Ja se on hyvä ilmailutapa tehdä pieni kylmäharjoitus ennen kauden ensimmäistä lentoa. Tähän sisältyy vielä se, että yksi paikka sillä koneella, jos lennetään keväällä, on aika kylmä. Silloin pistetään aika paljon vaatetta päälle. Itsekin kun menen omaan ventukseen, missä ei ole hirveän iso se ohjaamo, niin joka kevät tuntuu siltä, että eihän täällä voi lentää, kun tämä on niin hirveän ahdas. Mutta sitten kun sillä on vähän aikaa lentänyt, niin sinne tavalla solahtaa sinne koneen sisälle ja palautuu taas se vanha tuttu tunne. Joo. Sitten tässä on lentoonlähtötarkastus ja tässä ei ole erikseen sanottu sitä, että käyttäkää tarkistuslistaa, mutta me ehdotan, että ainakin nyt keväällä, niin älkää ulkomuistista tehkö näitä, vaan kaivakaa se. Se on aina siellä jossain sivutaskussa joko erillisenä tai sitten semmoisena tarna, jossa ohjaamon sivussa tarkistuslista, niin käykää tarkistuslistan kanssa nämä tarkastukset läpi. Ja näin. Ja tässä ei ole erikseen tässä toimintaohjeen lentolähtötarkastuskohdassa sanottu, mutta tässä on sitten näistä hinauksessa toiminnasta. Tässä itse asiassa mä haluaisin, että ne lisättäisiin tämmöinen niin kuin lentolähtöbriefaus aina ennen kutakin hinausta. Eli siinä kun te istutte sinne koneeseen, niin käykää mielessä läpi ne mitä jos vaihtoehdot. Ne on tässä kyllä lueteltu tässä hinaus- ja hinaajakohdassa ja ne löytyy täältä muualta materiaalista. Eli jos tapahtuu ongelma hinauksessa heti siinä matalalla, missä on hinauskytkin, eli teillä on käsi jossain reiden päällä, keltainen kytkin on siinä lähellä, ei tarvitse missään tapauksessa pitää siitä kiinni siitä kytkimestä, ettei vahingossa vedä, mutta että tiedostatte, missä se keltainen kytkin on. Ja tämä on siis ennen hinausta, että käytte mielessänne läpi, mitä tulee häiriö siinä hyvin matalalla, naru irti, lasketaan suoraan eteen, vähän korkeammalla, naru irti, vieläkin lasketaan suoraan eteen. Ja sitten on se korkeus, mistä ei ehkä pysty enää laskemaan suoraan eteen, vaan pitää kääntyä takaisin. Jossain luki täällä, että se on 50 metriä, jossain on ollut, että se on 100 metriä, mutta se on semmoinen korkeus, mistä itse turvallisesti tunnette, että pystytte vielä kääntyä takaisin ja sitten laskemaan ikään kuin myötätuuleen sen koneen sitten takaisin. Ja laskukierrosta lähdetään lentämään sitten vasta, kun on semmoiset korkeudet, mitkä laskukierroksessa normaalistikin lennetään. Räyskälässä, kun on monta kiitotietä, jos vaikka 2.6 lähdetään, niin muistetaan, että siinä on sitten optiona kääntää vaikka sieltä oikein kautta 1.2 tai vastaavasti, jos lähdetään 3.0, niin siitä vasemman kautta 0.8 ja tämmöisiä vaihtoehtoja on. Mutta ne kannattaa käydä läpi siinä maassa ennen sitä hinausta. Ja samaten täältä puuttuu se, että jos tapahtuu jotain poikkeavaa, te lähdette lentämään jotain poikkeavia laskukierroskuvioita, niin muistakaa ilmoittaa asiasta radiolla. Ihan radiopuolen fraseologian mukaan on semmoinen, mikä kaikki olette kurssilla käynyt, semmoinen kuin pan. Ja oikeasti fraseologian mukaan, jos teiltä menee naru poikki matalalla sillä purjelentokoneella ja te teette jotain täysin poikkeavaa siitä, niin olisi oikein aloittaa se radiopuhelin viesti tällä pan. Silloin muiden pitää olla hiljaa ja se herättää muiden huomioon, että nyt tapahtuu jotain poikkeuksellista. Esimerkiksi pan, Oscar Hotel 817, köysi irti, lasken myötätuuleen, kiitotielle 08, jos on 2.6 lähdetty. Esimerkiksi näin. Ei tietysti pakko, mutta ehkä se menisi sinne Ermäsipin puoleen, että
se fraseologiakin olisi sitten kunnossa. Jees. Sitten täällä on tästä hinauksesta ja hinaajasta, että on vielä, että jos hinaaja vie tuulen alapuolelle tai muuten outoon paikkaan, puhu radioon, älä irrota vaaralliseen paikkaan. Hyvä pointti, muistakaa. Että teillä on siinäkin sananne sanottavana. Te olette sen purilentokoneen ilmauksen päällikkö ja teillä on siihen sanansa. Kaikki kommunikaatio on hyvästä, tämän tyylinen kommunikaatio. Ja hinauskoneen vaaputus on se merkki, että hinauskoneella on ongelma. Viime kesänä oli tapaus, että oli puuskainen keli ja oppilas tulkitsi hinauskoneen heilumisen puuskassa vaaputukseksi ja irrotti yksinlennolla. Hyvin toimittu oikein siinä tilanteessa, koska homma päättyi hyvin, mutta muistakaa se, että ehkä se kuitenkin on vähän reilumpi sitten se hinaajan vaaputus, jos oikeasti on jotain ongelmia. Jeps. Sitten laskukierroksesta. Täällä on laskukierros ja lennon suunnittelu. Mietitään tuon lennon suunnittelu, että jos te paikallislennolla, niin silloinhan se on oleellista miettiä se lentorata siten, että te pystytte liittymään siihen laskukierrokseen siinä korkeudessa, kun siihen pitää liittyä. Ja laskukierrosalueella ei tule pyöriä nostossa ja muutenkin pitää ennen laskukierrokseen liittymistä niin tarkkailla ilmatilaa ja muuta tällaista, että hahmottaa sen oman paikkansa siinä muun liikenteen joukossa. Ja täällä on sitten, tämä on itse asiassa tästä vanhasta kevätkertauksesta, sieltä löytyi tuommoinen kuva, mä en tiedä tuleeko tämä tähän uuteen, mutta tässä on nämä korkeudet. Tässä on 250 metriä myötätuulen alussa. Kurssillahan opetetaan nykyään, että se on 300 metriä. Et pidetään tätä 250 metriä semmoisena ehdottomana miniminä. Laskupaikan kohdalla 150 metriä, edelleen se on minimi. Kurssilla opetetaan 200 metriä. Perusosa kaarossa, täällä on 120 metriä, kurssilla opetetaan 150 metriä. Ja sitten mun mielestä tässä on tuohon finaalikaartoon laitettu 80-100 metriä. Et kun mä sanoisin, että 100 metriä on se finaalikaaron minimi. Et ei kaarreta purilentokoneella alle 100 metrin korkeudessa. Siitä vaan sitten laskeudutaan suoraan eteenpäin. Ja pieni nyanssi sitten taas tuosta radiopuhelinliikenteestä, että se myötätuliosalla ilmoitus niin kuin fraseologian mukaan valvomattomalla lentopaikalla se viesti alkaa aina Räyskälän liikenne. Oscar Hotel 817, vasen myötätuuli, Kiitotielle 30 esimerkiksi. Sitten 30 vasen, 30 oikea. Voi lisätä, jos haluaa laskea asfaltille, se voi sanoa laskunurmelle. Ja muistakaa, jos tapahtuu jotain poikkeavaa, aina sanokaa radiossa. Teette vaikka oikeanpuoleisen laskukierroksen jostain syystä. Laskukierroksen aikana sitten tässä on koneen laskuasuun, teline, laipat, lähestymisnopeus, laskualueen tarkastus, kosketuspisteen määritys. Ja ideahan laskukierroksessa on se, että laskukierroksen aikana tietysti se on liikenteelliset ja kaikki koneet lentää samanlaisen laskukierroksen. Me nähdään se laskualue, onko se vapaa, onko siellä muita koneita ja silloin me myötätuloisella päätetään, että tuohon me lasketaan ja sitten lennetään sen mukaan. Se, että meillä on vakiokorkeudet, se antaa ensinnäkin meille pelivaraa, siinä on laskevan varaa, jonkun poikkeustilanteen myötä varaa, että tuleekin joku moottorikone pitkällä finaalilta, me joudutaan vähän väistämään tai joku muu poikkeava tilanne, hinauskone tulee yllättäen oikeanpuolesta laskukierrosta tai muuta, eikä olla ehkä huomattu sitä. Meillä on aina pelivaraa, että laskukierroksessa pitää olla pelivaraa. Jos on liikaa korkeutta, käytetään jarruja tai sitten vähän venytetään tarpeen tulla. Ja sitten tässä on vielä tässä myötätuliosalla, että katso oikealle. Se on sitä Räyskälän jokapäivästä, se on kesäaikaa Suomen vilkkaimpia lentopaikkoja, ellei vilkkain. Nyt kun Malmikin on suljettu, ikävä kyllä, niin muistakaa, että sieltä voi tulla toinen kone. Myös radiottomia koneita voi tulla Räyskälään. Kaikilla ei välttämättä ole radio. Jeps, se oli se laskukierros. Ja sitten tästä, mihinkä siellä Räyskälässä lasketaan. Tämä on ehkä mun vähän lempiaihe, kun mä olin siellä lennonopettajana
lentokentällä viime kesänä enemmän kuin oli pitkään aikaa ollut, niin mä aina välillä ihmettelin sitä, että mihinkä ihmiset laskee siellä. Että tämmöiset championit ja matkalentäjät, mihinkä sitten varmaan minäkin kuulun, myönnän sen, että lasken välillä sinne ajatellen vain omaa mukavuuttani. Mutta välillä musta tuntuu, että ihmiset laski semmoiseen paikkaan, että ne ei aina edes ajatellut sitä omaa mukavuuttaan. Jos normaalin lentopäivän päätteeksi, vaikka viimeisen lennon, jos meillä on 26 käytössä, niin ei välttämättä kannata laskea sinne 26 raitille. Useimpien meidän maakuljetusvälineet on siinä 26 leftillä normaalisti lähtöpaikalla. Useimmiten siinä on ihmisiä, jotka on valmiita auttamaan meitä. Ne työntää meidän koneen heti siihen sivuun, samaan paikkaan, missä on kaikki muutkin koneet. Et mun henkilökohtainen suositus on tässä, että päivän päätteeksi myös kannattaisi pääsääntöisesti laskeutua siihen ihan normaalille laskupaikalle, mihinkä muutenkin lasketaan. 08 on ehkä poikkeus, koska 08 vasemmalle voi laskea pitkälle siihen halliaukiolle. Että tässä pitää muistaa se, että sillä kentällä on muitakin käyttäjiä kuin vain me. Sieltä voi tulla moottorikoneita, vierailijoita, joille tämä purilentomaailma ja Räyskälä sellaisena ei välttämättä ole niin tuttua. Ja silloin, kun on paljon toimintaa varsinkin, niin ei ole ehkä hirveän kiva, jos yksi kone sitten blokkaa sen toisen rinnakkaiskiitotien, jos vaikka se sivurullaus ei oikein onnistukaan ja siinä on pehmeitä hiekkaa ja se kone nyt kähtää siihen ja nuori lentäjäsankari nousee koneesta ja lähtee työntämään sitä ja toteaa, että eihän tämä nyt liikukaan tästä mihinkään ja sen jälkeen lähdetään kävelemään ja hakee autoa ja se voi olla, että se on puoli tuntia se kiitotie sitten blokattu. Tämä on mun henkilökohtainen mielipide. Laskekaa normaalille laskupaikalle silloin, jos käytetään 2630. Jeps. Poikkeamien raportoinnista jo puhuttiin. Siis täällä on sisäisen poikkeama-ilmoituksen käsittely. Ja sitten mennään kertauslentoihin ja perehdytykseen. Et keväällä järjestetään kevätkertaustilaisuuksia, joista yhteen on pakko osallistua, mikäli haluat lentää kerhon kalustolla kauden aikana. Ja kevätkertauslento lennetään oman kerhon eli Räyskälän ilmailukerhon opettajan kanssa. Voi lentää myös toisen niin kuin Räyskälän tarkkari, jos ei nyt löydy oman kerhon lennon opettajaa, kunhan nyt siitä sitten sovitaan oman kerhon lennon opettajien kanssa. Ja sitten kevätkertauks koululennosta on vapautettu, jos on yli 200 tuntia tiimaa ja vähintään 5 lentoa lennettynä edellisellä kaudella. Ja sitten kesällä joudutaan myös lentämään tarkkareita, jos tulee liian pitkä tauko, eli yli 2 kuukautta taukoa ja alle 5 lentoa, niin koululennon kautta sitten uudestaan 1. Ja ideanahan on vaan se, että näillä ne ei todellakaan niin kuin ihmisten kiusaamiseksi tai tämmöiseksi, vaan että niillä tarkastetaan jäsenen valmiudet siihen, että on valmis lähtemään lentämään ja kaikki on turvallista ja järkevää. Ja opettaja sitten katsoo, että tarvitaanko lisäkoulutusta ja mahdollisia muita toimenpiteitä. Täällä on niitä sitten pikkusen avattu lisää. Ja uusien jäsenten on lennettävä kerhon lennonopettajan kanssa kerhotarkkari. Ja sitten se tapauskohtaisesti niin kuin kerhon puolesta katsotaan se, että miten se sitten se ura siitä lähtee, millä koneella lennetään ja kuinkakin. Ja perehdytyskoulutus. Ihan ilmailumääräyksen mukaan uudella tyypillä pitää saada perehdytyskoulutus. Ja siinä on tietysti stepit ja sehän alkaa sitä, että luetaan ja perehdytään siihen lentokäsikirjaan. Istutaan siellä ohjaamossa, katsotaan purkamista, tämmöistä opettajat sen tietää ja opastaa, mutta että se ei ole sellainen tapahtuma, että vaan niin kuin vinkataan, että tuossa olisi tuo kone, että sopiiko mä nyt lähden tuosta lentään tyypit, vaan siihen tulee varata aikaa ja tosiaan valmistautuu sillä, että tutustuu siihen lentokäsikirjaan. Täältä löytyy sitten tiimarajoja koneisiin. Tuossa juniorilla periaatteessa lennetään jo heti sitten kurssin jälkeen. LS4 on
35 tuntia näyttää olevan, LS8 50 tuntia, Discus 2P 50 tuntia, ASG 100, Duodiscus XL 100 tuntia. Ja nämä nyt löytyy sitten täältä. Ja siinä nyt varmaan sitten voi olla, että käytetään harkintaa, jos esimerkiksi tuommoinen joku 100 tuntia on tullut, mä en tiedä, mutta voisin kuvitella, että myös opettajat käyttää sitten sitä harkintaa. Että jos se 100 tuntia on tullut vaikka niin, että siitä on 90 tuntia 10 vuotta sitten ja nyt sitten viimeaikainen kokemus on pieni, niin ehkä on syytä sitten hankkia vähän enemmän sitä viimeaikaista kokemusta. Eli jos joku nyt ei saa tyyppejä jossain tämmöisessä, niin kyllä siihen sitten perustelut löytyy. Jeps. Ja täällä on sitten tyyppien lentämisestä. Tarkoituksena on rauhallinen tutustuminen ei oudon, vaan uuden konetyypin ohjattavuuteen ja suorituskykyyn. Ja sitten tyyppikoulutus annetaan, vaaditaan 2 lennonopettajan suosittelu. Edellisellä tyypillä on lennetty ainakin 10 lentoa, eikä ole mitään huomauttamista. Ja viimeisen 6 kuukauden aikana on lennetty vähintään 5 lentoa. Eli tässä on nyt sitä, mitä mä äsken vähän avasin tuossa, että se ei ole vaan noin tiukat rajat, vaan vielä sitten arvioidaan sitä tilannetta, että kuinka se, että onko se syytä lähteä tyypeille vai ei. Ja täällä on näitä lisäohjeita tästä. Ja tässä on nyt sitten vielä tyyppikoulutuksen sisältö, eli se on tosiaan tuo käsikirja, purkamis- ja kasauskoulutus. Ja sitten nämä LS8 ja ASG on erilaiset jatkokärjet, niin niissähän nyt on ihan omat nieppinsä sitten, miten niitä käytetään ja niitä säilytetään. Ja sitten vesipainolastit ja tällaiset ensimmäistä kertaa, kun laitetaan vettä koneeseen, niin siinä kyllä omat juttunsa. Että vaikka te olette lentänyt jollain koneella, niin sitten kun te lähtee vesillä, niin se on tavallaan jo uusi sitten tyyppikoulutus. Ja siinä kannattaa myös sitten olla varovainen. Ja pelkästään se koneen tankkaus niin, ettei siipi halkee ja muuta. Niin se on ihan omat jipponsa kaikissa. Lentovuorot, konejako. Aamurutiinit alkavat konejaolla kakkossalilla kello 9 aamulla. Ja täältä kerhonkoneet jaetaan paikalle saapuneiden kerholaisten kanssa hyvässä sovussa, niin tietysti. Jos samalla koneella useampia lentiä, sovitaan lentovuoroista ja lentojärjestyksestä. Ja näin. Eli tässähän sopu sijaa antaa vuorottelua, tämmöistä. Kyllähän tämmöiset nyt on vuosikausia on osattu hoitaa ja varmasti nyt tällä alkavallakin kaudella, että ei tässä ainakaan nyt mitään semmoista uutta. Kaikki, jotka meinaa lentää kerhon koneella, niin on sitten osallistuu hallin tyhjentämiseen. Ja näin. Sitten kisa- ja viikkovarausanomuksia käsitellään purilentojaoston johtokunnan toimesta keväällä johtokunnan ilmoittamaan määräaikaan mennessä. Ja lähiaikoina julkaistaan lista sitten kerhon verkkosivuilla. Ja täällä sitten on näitä perusteita, mitä siinä huomioidaan, kerhotyöaktiivisuutta ja muuta tällaista. Ja sitten jos on samalle ajalle tavallaan niin kuin yhdenvertaisia hakijoita, niin sitten katsotaan lisäksi edellisen 2 vuoden aikana myönnettyjä varauksia. Eli siinä on myös tiettyä vuorottelua ja kiertoa pyritään sitten saamaan aikaa. Ja kauden aikana voi tehdä hakemuksia vielä lisää, mutta pääsääntönä on se, että ne tehdään ennen kauden alkua. Jos jostain syystä ei käytetä konevarausta, sitten pitäisi ilmoittaa sitten purilentojaoston johtokunnalle, jotta voidaan sitten tiedottaa siitä eteenpäin, että normaali käyttö on siinä aikana mahdollista, eikä tavallaan sitten blokata sitä konetta, jos sattuu vaikka hyvä kelipäivä tulemaan, niin joku katsoo, että se on varattu, mutta jos ei se olekaan, niin se on aika kurjaa sitten muita kohtaa, jos on unohdettu ilmoittaa siitä. Kisavaraukset samoin, viikkovaraussysteemi. Katsotaan viikkovaraussysteemiä. Se on niin kuin maanantai-perjantai, eli koskee arkipäiviä. Ja keväällä voi tehdä siis viikkovarauksia
Viikoittain viikkovarauksen piirissä voi olla kerrallaan 2 konetta. Siellä on LS8, Discus 2, ASG Duo, Juniori, LS4B. Joo, siis Juniori ja LS4B ovat varattavissa vain kilpailuihin tai lentoleireille. Joo, niin tuossa lukee. Jeps. Joo, kerhon jäsenillä on mahdollisuus 2 varausviikkoon, jotka eivät voi olla peräkkäin. Henkilöllä, joka on varannut koneen 2 tai useampaan kilpailuun, on oikeus tehdä vain 1 viikkovaraus kisavarausten lisäksi. Jes. Lentäjän tekemä viikkovaraus koskee koneyksilöä ja on voimassa kunakin päivänä vain, jos pilotti itse on hallilla kello 9 vahvistamassa varauksensa ja avustamassa koneiden kasaamista ja hallin purkua. Jos pilotti ei ole tuolloin paikalla, on varaus vuoropäivän osalta menetetty ja kone vapaasti jaettavissa. Muistakaa. Tämä on ihan hyvä pointti. Sitten kaluston käsittely, käytännöt. Siinä ihan alussa mä puhuin tästä siisteydestä, että se on nyt tietysti hyvä, mutta muutenkin tietysti varovainen käsittely, että turhat vauriot ovat turhia vaurioita ja se kaikki vauriot on tietysti ikäviä, mutta varsinkin semmoiset tavallaan huolimattomasta käsittelystä tai piittaamattomuudesta johtuvat pikkuvauriot, mitkä sitten aiheuttaa koneen maadotuksiin, niin ne on varsin kiusallisia tuossa parhaimman lentosesongin aikana. Muistetaan päivän tarkastus, siisteys. Aina välillä pitää pestä ja imuroida. Vahapurkkiakin saa käyttää. Ja aina jos havaitaan jotain epäilyttävää, otetaan yhteys lennonopettajan tai kokeneempaan kerholaiseen ennen kuin sitten lähdetään lentämään koneella. Vioista ilmoitetaan kerhon huoltopäällikölle tai paikalla olevalle lennonopettajalle. Ja varsinkin muistakaa se itikoiden ja muiden pesu sitten lennon jälkeen, että kabiinille on omat konstinsa. Tässä ei ole erikseen mun mielestä kabiiniputsauksesta mitään, mutta siinä, jos ei ole koskaan kabiinia putsannut, niin älkää putsatko kabiinia ennen kuin olette saaneet kokeneemmalta henkilöltä opastusta siihen. Eli siihen on omat työmenetelmänsä, omat aineet ja systeemit. Perusperiaate on se, että jos kuomun saa helposti irti koneesta, niin sen voi irrottaa sitten varovasti ja runsaalla vedellä ja runsaalla tämmöisellä fairityyppisellä pesuaineella voi sitä pestä, että se olisi tämmöinen suositeltava joka miehen. Mutta esimerkiksi tämmöisellä tavallisella rätillä, millä siiven etureunosta putsataan itikoita, niin älkää missään tapauksessa alkako niillä pyyhkimään kuomusta siihen kertyneitä itikoita. Et siihen on omat aineet ja omat menetelmänsä. Jees. Eli tosiaan viimeinen lentäjä on velvollinen huolehtimaan, että kone on lentopäivän jälkeen puhdas eli pesty. Ja akut laitetaan lataukseen, audiot lokkerit vastaavasti pellikan pajalle. Jokaisen kerhon jäsenen on huolehtiva, ettei kerhon kalustoa unohdu ulos yöksi, sateeseen tai ankkuroimatta. Seuraavien asioiden hoitaminen on päivän viimeisen lentäjän vastuulla. Etureunojen pesu, vesitankkien tyhjennys, akkujen vieminen lataukseen, lentopäivän kirjan täyttö, koneen peittely halliin, koneen purkaminen putkeen. Eli jos säilytetään putkessa, eikö ASG:tä taidetaan ainakin säilyttää putkessa. Tähän mä lisäisin vielä sitten, että muistakaa myös nämä maakuljetusvehkeet. Että jos te olette lentänyt sen viimeisen ja laskette vaikka siihen hallille ja vaikka itse työnnätte sen koneen, niin sinne halliaukkeelle. Muistakaa se, että ne saattaa olla siellä starttipaikalla ne maakuljetusvehkeet. Ja muutenkin sitten kerhon toiminnassa on ehkä hyvä huomioida vähän muitakin, että jos te näette siellä sitten koneita alkaa laskemaan, että itse siellä lähtöpaikalla, niin taas kommunikoidaan, että sopiiko, että mä tuon nämä sunkikkamat sinne hallille, ettei tarvitse sitten jokaisen edestakaisin ajaa, jos vaikka nyt on 08 käytössä ja lasketaan siihen hallille. Eli yhteistyötä siinäkin. Koneen matkapäivänkirjat täyttö tietysti kuuluu pilotille. Siinä laskutaito. Mä tiedän, että kerhon nämä, jotka sitten laskutuksesta hoitaa ja muuta, niin aika usein tulee virheitä, että ollaan huolellisia siinä, kun täytetään ne kirjat, että ne suht yksinkertaiset yhteenlaskut menis kuitenkin sinne oikein.
matkalentokilometrit kanssa kannattaa laittaa, koska ne tilastoidaan sitten viranomaiselle kauden jälkeen. Ja matkapäiväkirja olisi sitten semmoinen oikea paikka sille, että jos koneessa on joku vika, niin kirjoittakaa se sinne. Sen lisäksi, että kerrotte jollekin. Jos joku taas unohtaa jotain, eikä se viesti mene eteenpäin, jos olette itse lennon jälkeen, että on vaikka tangentti jää jumiin tai joku muu tällainen, mikä ei välttämättä niin kuin lentämistä sinänsä ei ole lentoturvallisuusasia, vähän tämmöinen niin kuin, että olisi hyvä saada se korjattua, niin kyllä se kannattaa. Mutta varsinkin sitten ne, jotka on semmoisia, että aiheuttaisi, että koneella ei voi lentää. Esimerkiksi ohjainpinnan kolhu, vaikka maakuljetuksessa kolhi sivuperäisintä tai muuta tällaista, niin semmoinen pitää ehdottomasti sitten merkata, ettei vaan jää huomaamatta. Plus sitten, että jos siinä viimeisessä laskussa tai missä laskussa tahansa tulee vähän kova lasku ja epäilee, että pitäisiköhän nyt tätä konetta vähän tutkia sitten tarkemminkin, niin siitä kanssa ehdottomasti. Että siinä kanssa mietitään sitten se, että vaikka se ehkä hävettää, nolottaa, ollaan pahoillaan tai tehty huono lasku, mutta vielä hävettävämpää nolompaa on sitten se, että lähtee sitä peittelemään ja piilottelemaan ja sitten joku muu joutuu siitä vaikeuksiin, että kone on viety sitten jossain määrin lentotoiminnassa vaurioituneena, työnnetään se sinne vaan halliin ja ajatellaan, että ei sitä kukaan huomaa kuitenkaan, että se on siis todella niin kuin tuomittava tapa toimia. Koneiden ankkurointi. Siitä on tekstiä, eli siinä starttipaikalla nyt käytännössä ne on niin katsotaan, että ne on jossain määrin siellä kunnolla. Eli aina kun viedään kone starttipaikalle, niin kuljetuspyörä pois, kuljetusvälineet pois. Et ennen vanhaa siellä on sellaisia autorenkaita, laitettiin siivenkärjen päälle, mutta niitä ei ole enää vuosikausiin ollut. Eli starttipaikalla nyt ei sen kummemmin niitä ankkuroida. Mutta jos kone jää ulos yöksi siihen halliaukeelle, niin silloin se tulee ankkuroida huolellisesti. Ja sitten jos on sääennusteessa kovia ukkospuuskoja, raesadetta, tämmöistä, niin älkää jättäkö konetta ulos. Muutenkaan sateeseen ei ole syytä jättää halliin tai perävaunuun silloin kun säät on pikkusenkin tuommoisia epämääräisempiä. Laskuvarjon käyttö ankkurointina on kielletty, eli se ei ole laskuvarjo siiven päälle, niin se älkää tehkö niin. Täällä on mainittu nämä varjon metallisten osien siipiin aiheuttamia painautumia, on se muutenkin, se on kuitenkin aika kevyt, 5-6 kiloa. Ja sitten siinä on aina se vaara, että se putoaa siihen hiekkaan ja ei kukaan halua sitä hiekkaa sinne laskuvarjon sisään. Eli pidetään ne laskuvarjot siellä koneessa. Ankkurointipaineena on vedellä täytettyjä kanistereita, siipituki siiven alle, naruilla kiinni siiven kärjestä. Ne on hyvät ankkurointitavat. Jees. Ja nämä on sitten semmoisia asioita kanssa, mikä tavallaan sen tyyppikoulutukseen kuuluu ja yleensä sen niin kuin kerhossa perehdyttämiseen. Eli jos on epäilykset, kuinka tässä nyt kannattaisi toimia, niin kysykää aina vaan kokeneemmilta ja katsokaa vähän, mitä muutkin tekee. Ihan kaikkea ei tietysti kannata muilta matkia, mutta suurin osa asioista kuitenkin. Tässä on mainittu säilytyspaikat, että hallissa pidetään tämän mukaan kaikki muut koneet paitsi tuo ASG. Ja hallissa, kun laitetaan sinne halliin koneet, niin vähintään siipipusseja ja kuomupeitteitä. Ja sitten duodiskuksesta LS8 otetaan ne pitkät jatkopalat pois. Helpompi käsitellä siellä hallissa. Koneiden säilyttäminen ulkona ilman jokasään peitteitä on kielletty. ASG on Cloud Dancers-peitteet, jossa koneen säilyttäminen on sallittua touko-elokuussa lyhyinä jaksoina. Lähtökohtaisesti kone säilytetään putkessa. No, tästä mä puhun, jos on tiedossa sadetta, kone on purettava putkeen. Ja jäsen, joka jättää sen koneen sinne ulos sitten, pistää peitteisiin, niin se on vastuussa siitä, että se tulee sitten aikanaan laitettua sinne putkeen. Eli jos lennätte koneella, illalla olette lähdössä pois Räyskälästä, niin ei ole mahdollista, että te jätätte sen sitten peitteisiin siihen. Tai jos nyt sitten joku
sovitti henkilökohtaisesti, että näin totta kai semmoisessa tilanteessa, mutta siten, että vaan häivytte pois, niin se ei käy. Jeps. Perävaunuissa saa koneita säilyttää, että se halliaukeudella on 2 paikkaa varattu kerhon, eli siinä on mun mielestä LS8 ja sitten tuo ASG, niille on paikat siinä halliaukiolla ja muut perävaunut on siinä kakkoshallin seinustalla tai jossain siinä lähellä. Ja älkää piilottako perävaunuja, eli perävaunut siinä paikalla, mistä te olette löytäneet, jostain syystä siirtelette, niin te viekää takaisin siinä, missä ne on ollut, jotta sitten muutkin ne löytää. Sitten tässä on matkalennoista sana. Se on nyt määritelty tässä niin, että jossa ollaan koneen välitöntä ja suoraa liitomatkaa tai 10 kilometriä kauempana kentän normaalista laskukierroksesta, niin se on sitten matkalento. Ja ennen lupaa matkalentoihin tarvitaan matkalentolupa. Ja tässä on ne kohdat lueteltu, mitä siinä on. HC-aikaa, 5 tunnin aikalento, tyypillä ainakin 5 laskua, on perehtynyt koneen purkamiseen, kokoamiseen ja kuormaamiseen. Ja sitten 5 paikallislentoa ennen matkalennon lähtöä kuluvalla kaudella ja sitten suoritettava vuosittain 2 kappaletta lennonopettajan tai tyyppikouluttajan hyväksymiä tämmöisiä sarkalaskuja siihen kentälle. Ja sitten nämä tavallaan vaativammat koneet, niin niillä sarkalaskuilla voi sitten kuitata ne muut tyypit alaspäin. Eli Duo ja ASG olisi sitten katsottu näiksi vaativimmiksi laskettaviksi. Ja duodiskukseen, jos lähdetään matkalennolle, niin päälliköllä pitäisi olla maastolaskukokemusta vähintään 1 maastolaskun verran, mutta ei duolla tarvitse, mutta jollain koneella. Ja yleensä suositellaan noita sarkalaskujen lentämistä. Ja se on Räyskälässä, kun on nämä asfaltit ja kiitotiet ja niissä on kynnysmerkinnät ja semmoista. Itse asiassa aika helppo joka lennolla siinä myötätuuliosalla, mistä puhuttiin aikaisemmin, siinä jo katsoa itselleen semmoinen paikka, että mihinkä aikoo sen koneen laskea. Ei välttämättä tarvitse kalkkiviivoilla piirtää sinne. Esimerkiksi 26 siinä lasketaan 26 leftille, niin siinä on se kiitotien risteys ja sitten siinä on se kohta, missä hinausjono alkaa, missä on sitten tämä 30 leftin alku. Siinä on hyviä semmoisia kohtia, mistä voi katsoa, mihinkä aikoo sen koneen laskea. Sitten laskun jälkeen katsoo, että osuiko se siihen. Samaten on 08 ja normaalisti 08 oikea. Lasketaan se asfaltin vasemmalle puolelle. Siinä on se kapeampi rullaustie, sitten kiitotie levenee. Siinä on yleensä tuo lähtöryhmitys. Jos siinä ajattelee laskevansa koneen siihen päällystetty kiitotie vasemmalle puolelle, sitten että kone pysähtyy siihen, missä alkaa se leveämpi kiitotie, niin siinä on itse asiassa eräänlainen sarka. Ja siinä on vielä 08, kun on aika isot reunaesteet. Eli joka laskulla voi itsellensä määritellä sen niin kuin, tai se kannattaa määritellä se paikka, mihinkä meinaa laskeutua. Jeps, eli se oli nyt sarkalle laskuista. Sitten ensimmäiseksi matkalennoksi suositellaan HC-matkaa vähintään 50 kilometriä. Kerhon lennonopettaja voi myös peruuttaa matkalentoluvan, jos ohjaajan huolimaton toiminta antaa siihen erityistä aihetta. Jatkosta päättävät opettajat ja kerhon johtokunta yhdessä. Matkalennon valmisteluista on muutama sana no siinä on oleellista se, että joku tietää, että te olette lähes matkalennolle. Matkalennossa on aina riski, että menee peltoon, pitäisi olla sitten auto jossain ja perävaunu kunnossa, mutta tärkeintä on se, että joku tietää, mihinkä te menette. Jos käy joku käpsäys, niin sitten osataan ruveta ihmettelemään, että missähän tämä yksi purjelentäjä on. Ja tosiaan, että maakuljetusvehkeet on kunnossa, että jonkinnäköinen valmius siihen, että joku lähtee sitten hakemaan, jos tulee maastolasku. Nykyään tämä on hyvin helppoa verrattuna vanhoihin hyviin aikoihin, kun nykyään on kännykät ja meillä on kännykkä mukana. Siitä me saadaan
vaikka WhatsAppilla lähetettyä saman tien sijaintikentälle tuolta pellolta, niin se on hirveän helppoa verrattuna siihen, mitä se oli joskus aikoinaan. Kunhan on joku siellä kentällä, jonka kanssa se on sovittu. Sitten kun palataan sieltä pellolta, niin kasataan kone. Pyydetään, jos on pikkusen vajavainen kokemus vielä konetyypistä kasauksesta, pyydetään kaveri vielä katsoa, että se on hyvin koottu. Ja siis taas perävaunut paikoilleen ja kone puhdistetaan. Ja varsinkin jos pehmeätä multaa tai semmoista, niin se pyörä pestää sieltä mullat pois. Näin. Sitten pelastusvarjo. Nykyään määräykset sallii tietyissä tilanteissa lentämisen purjelentokoneella ilman pelastusvarjoa, mutta Räyskälän ilmailukerhossa lennetään aina pelastuslaskuvarjon kanssa. Ja laskuvarjo säilytetään alkukaudesta Pellikan pajalla omassa laukussaan ja sitten kesäkaudella ne on koneessa. Ja sitten syyskuusta eteenpäin ne on taas siellä Pellikan pajalla. Eli näissä low season aikoina, eli ei ihan keskikesällä, niin samalla kun haetaan akut koneeseen, niin otetaan laskuvarjo mukaan. Ja syy on se, että kosteushaittoja pyritään minimoimaan sillä, että pidetään ne siellä sisätiloissa aina välillä. Muutama sana varjon päivittäistarkastuksesta. Se on ihan paikallaan. Ja sitten muistakaa, laskuvarjosta, jos teillä on vaikka juomapussi siellä koneessa, jostain syystä siitä valuu vettä sinne varjolle, että se kastuu. Tai sitten vahingossa vähän vetää liikaa siitä kahvasta ja se pikkusen aukenee, niin älkää missään tapauksessa lähtekö itse sitä niin sanotusti pakkaamaan, vaan sitten ilmoitus taas eteenpäin lennonlopettajille, kerhon vastuuhenkilöille, että nyt kävi käpy, että varjo on osittain auennut, että se pitäisi pakata kunnolla. Ja sama, jos se tosiaan kastuu, niin se pitää sitten huolellisesti kuivata, mahdollisesti avata, kuivata kunnolla ja sitten vasta pakata uudestaan. Ja siinä on tietysti home ja tämmöiset, ettei ne sitten homehdu sinne koneen pohjalle. Sama muuten sitten koskee näitä tämmöisiä pehmusteita, mikä koneessa on. Et silloin kun me lennetään korkealla, varsinkin keväällä, niin me ollaan lämpimiä, meidän kehosta tulee lämpöä siihen istuinpeitteeseen ja sitten se peitteen alla oleva koneen runko on kuitenkin hyvin kylmä, niin sinne kondensoituu kosteutta. Että vaikka ei olisi niin sanotusti edes laskenut alleen tai sitten lutraillut niiden juomavesien kanssa, niin monta kertaa pitemmän lennon jälkeen niin ne istuinpehmusteet on märkiä. Eli se on myös hyvä tapa lennon jälkeen sitten vähän ottaa ne irti, kääntää vaikka toisinpäin siihen kuivamaan, ettei ne kanssa mene homeeseen sieltä välistä. Jeps. Sitten huoltotarvikkeita löytyy Pellikan pajalta ja sieltä on akkujen lataus. 817, sehän on tämmöinen Räyskälän ilmailukerho ja parin muun, eli se nuorisoilmailijat, kun siinä on mukana ja sitten säätiö, niin siihen tarvitaan aina kuitenkin sitten se konevuokralippu, joita voidaan sitten käydä itse kuittaamassa sieltä akkukaapissa olevasta listalta edelleen siellä Pellikan pajalla. Tässä on vakuutuksista muutama sana, ja vakuutuksethan on voimassa nyt 1.4. lähtien. Kaikissa koneissa on lentovastuuvakuutus, kolmannen osapuolen vahinkojen varalta, on kaskovakuutus, kaikilla on istuinpaikkavakuutus, perävaunulla liikennevakuutus ja kaskovakuutus. Ja omavastuu vahinkotapauksessa on sitten vakuutusyhtiön määräämän omavastuun suuruinen. Sitten täällä on tämmöinen taas, että mikäli jäsenen omat paperit eivät ole kunnossa, niin jäsen vastaa koko vahingosta. Eli mikäli vakuutusyhtiö katsoo sitten, että siinä on jotain tuottamuksellista tai tällaista, niin silloin se lankee sitten tälle kyseiselle vaurion aiheuttajalle nämä korvaukset. Ja vakuutustodistuksiahan löytyy koneiden asiapaperikansioista. Näin. Kannustuspalkinnoista täällä mainitaan dokumentoidusta
hopeaseen tai kultaiseen merkistä saattaa saada jonkun palkinnon. Ja muistetaan tässä nyt vielä se online-contest tietysti, että kaikki, jotka matkalentoa lentää, niin laittakaa sinne online OLC kaikki matkalennot, koska Räyskälän ilmailukerralla on hyvät perinteet menestymisestä siellä ja sitten sieltä on hirveän kiva katsoa, mitä ihmiset on lentänyt koneella. Lentotoiminnan valvonta, noudatetaan kentän pysyväismääräyksiä, eli se on räpy. Räpy löytyy Räyskälän säätiön kotisivuilta räyskälä.fi ja sitten edelleen siis johtokunta johtaa Räyskälän ilmailukerhon toimintaa, eli sieltä tulee sitten ne viime kädessä ohjeet sitten, mistä tämä esitys on nyt jo yksi osa. Jees. No tässä mä nyt oikeastaan käynyt läpi tämän kevätkertausmateriaalin. Sitten on se pilottikaavake, salasana Oscar Hotel 917. Sitä saattaa tarvita jossain. Ja ei mulla oikeastaan nyt muuta. Toivon teille kaikille oikein mukavaa kevättä, hyvää purilentokesää. Meillä on haaste vielä tämän pandemian kanssa. Me ei tiedetä ihan, että miten se toiminta siellä sitten kentällä järjestyy. Siitä tulee varmaan lisää ohjeita ja uskotaan, että saadaan hyvä lentokesä. Kiitos teille. Hei.